Tervetuloa tänne Tervaksen Vantaan toimipisteelle. Meillä on täällä 5 erilaista mökkiä näytillä, joista löytyy erilaiset tuotteet. Mennäänkö katsomaan? Tervetuloa! Näyttelyalue löytyy kätevästi Kehä kolmosen sekä hyvien kulkuyhteyksien varrelta ja on auki arkisin 10-17 ja lauantaisin kello 11-15. Tämä rakennus tässä on meidän yksi suosituimpia aittamalleja, Lokka XXL. Käy tutustumassa nettisivulta tai tule tänne paikan päälle. Tervasmallistoon on suunniteltu myös saunan yhteyteen kylpytupa. Tervetuloa peseytymään. Meillä Tervaksella voi asiakas varustella saunan valintojen mukaan, kuten esimerkiksi tällaisella laadukkaalla Legend-kiukaalla. Tervetuloa tänne kahvittelemaan ja keskustelemaan lisää piharakennushaaveistasi.